Luvassa on oululaista teekkarihuumoria, josta sopivasti juuri Maija saa kertoa lisää. Mielelläni. Kyseessä on perinteinen lumiveistoskisa, jonka siis oululaiset teekkarit järjestivät. Tänä vuonna aihe oli puhutteleva eli maailmanloppu. Mutta mikä teekkarille sitten on maailmanloppu, siitä seuraavassa. Aamu 9 vain kourallinen teekkareita oli saapunut kisapaikalle. Osa intoa uhkuen, osa vielä hieman ideoita hakien. Lähdetään tuosta sitten tekemään niin semmoinen, kurvataan vähän puolipallon muotoinen ja sitten haetaan sitä komeita syy. Vähän ideointivaiheessa vielä. Siis teillä ei mitään ideaa vielä, mitä te teette? Montakin, mutta toteutuksesta ei ole vielä varma, että mikä toteutetaan. No jotain tosi hienoa ja taiteellista siitä tulee. Näette sitten myöhemmin, että mitä siitä syntyy. Muutaman tunnin kuluttua jälkeä alkoi jo syntyä. Jotkut joukkueista värisivät teoksensa eri värein, toiset taas luottivat puhtaaseen lumeen. Se on lumesta tehty ja lumesta tehdään se näyttävyys. Ne on sitten vippaskonstia, ei niillä pärjää. Usean tunnin uurastuksen jälkeen arkkitehti Kilta oli tyytyväinen lopputulokseen. No sehän näyttää aivan mahtavalta, tuli ihan täydellinen, semmoinen kuin suunniteltiin. Eli mikä tämä nimi oli nyt? Alvar Hyökyaalto. Mitä tämä nyt sitten kertoo? No tämähän kertoo siitä, että arkkitehti Kilta tulee tuolta ja jyrää nuo kaikki muut mitä tuossa nyt on, että lopuksi jää vaan me arkkitehdistä. Arkkitehtideekkareilla on jo seuraava projekti tiedossa. No eiköhän se ole se Guggenheim sitten seuraava. Tuomariston tehtävä ei ollut helppo. Tästä syystä tämä palkintolapio jaetaan vasta viikon päästä. Maija, kaikista apokalypseista tuo maailmanloppu on varmaan inhimillisiä ja parasta. Lohdullisin, kyllä. Tämän jälkeen sää ja sitten urheilua. Meidän puolestamme näkemiin. Näkemiin.